Terve. Mennäänpä sitten kapteenin kastikkeissa niin salaatin kastikkeeseen. Tässä on tämmöinen pippurinen salaatin kastike ja tää lupaa kyllä ihan hyvää. Ja katsotaan vähän mitä tässä sanotaan siitä niin kuin aineosista ja muuta. Pippurinen salaatin kastike, tässä on 480 grammaa ja aineosat on rypsiöljy, sinappi, HP-kastike, sitten suluissa etikka, tomaatti, melassi, viinietikka, taateli, sokeri, suola, rusina, maissijauhoja, sitten ruisjauhoja, tamarindi, mitähän se on, kertokaas kommenteissa. Soijakastike, sinappi, sipulihuute ja sitten on vesisokeri, punaviinietikka, suola, sitä on vain 0,7% ja mausteita, valkosipuli, valkopippuri ja sitten säilöntäaineita ja sakeuttamisaineita. Ravintosisältö tässä sitten on 502 kilokaloria, 100 grammassa rasvaa 48 grammaa, hiilaria 14 grammaa, proteiinia 1,2 grammaa ja suola oli se 0,7, että ei ole ainakaan kauhean suolasta. Tässä oli kyllä kaikkea sellaisia, että niin kuin rusinakin ja niin poispäin. Mutta ei mitään, niin maistetaan, otetaan täältä tää pois tää. Katsotaan kuin helposti lähtee. Oli sen verran kynttä, että lähti kyllä ihan hyvin. No, sekoitetaan nyt pikkasen sitä niin. Jos sitten maistaisi, tää pippurinen on heti niin kuin, mulle tulee semmonen, että ahaa. Mut siljä tässä ei ollut yhtään. Tää on tämmöstä vähän sinapin väristä. Tuoksuu kyllä ihan sillai, mikä kaikki tässä sitten tuoksuukin. Maistetaan. Kyllä tässä niin kuin maistuu niin kuin, sanotaanko, että noin rusinat ja taatelitkin tyyliin. Tää on aika ovalan makusta. Vielä täytyy maistaa kerran. Ja sit varmaan toi viinietikka kans tulee, mutta ei se tule mitenkään liikaa, ettei tässä ole etikkaina. Kyllä ihan maukasta, mutta sen nyt tiesikin, kun on kapteenin kastikkeesta kysymys. Ne on kaikki ollut niin kuin järjestään ihan maukkaita ja sillain niin vaikka on niitä grillauskastikkeitakin, niin niissä ei ole mitään ollut semmosia överitulisia, mutta tehdäänpäs nyt sit sillain, että otetaan tosta salaattia ja kun tää kerran oli salaatin kastike. Tää oli niinku kreikkalainen salaatti, että tuolla on noita juustoja vähän ja sitten täällä on sen omat mausteet, mutta mä en sekoita niitä tähän nyt sillä, että ihan ton kastikkeen kanssa, vaan niin kyllä täällä vähän sitten on tätä muutakin. Tää on aika sillai suht iso annos. Tässä on kyllä aika reilun kokoinen tää annos. Mihin ne juustot meni? Mä olisin maistanut, onko ne niitä. Ne on ainakin sen näköisiä niin kuin ne salaattijuustot on. Mutta pistetäänpäs tätä nyt sitten hiukan sinne ja ei pistetä kauheasti tuohon yhteen kohtaan nyt vielä, niin sitten
näkee tai kokee, että kuinka paljon sitä niin kuin tarvii loppujen lopuksi. Ja tässä on vähän sama kuin kaikissa kapteenin noissa kastikkeissa ja niissä grillamausteissa ja marinaadeissa, niin näin niin kuin peitä sitä ruoan makua. Mä oon sitten sinappinen salaatin kastike tehnyt videon kanssa ja se oli niin kuin ensimmäinen semmoinen, mistä tää sai alkunsa. Se oli jo aikaisemmin kehitetty ennen kuin jotain yli 30 vuotta sitten, kun ne oli Loimaalla ankkuripaikassa ravintola ja ne oli sinne sen kehittänyt ja siitä se sai niin kuin alkunsa. Mä laitan tuonne kuvaukseen linkin, jos ette ole katsonut. Näitä sitten kapteenin mukaan löytyy kyllä kaupoista ympäri Suomen, että sikäli kyllä näitä pitäisi saada vähän niin kuin joka kaupasta kaita. Mutta kyllä näistä aika moni tietää sillä lailla, että kun mäkin on kauhean höpöttää ihmisten kanssa ja olen ulospäin suuntautuva, niin mä aina jossain kohti kysäsen ihan vaan, että onko ikinä maistanut kapteenin kastikkeita ja suurin osa tietää kyllä mistä on kysymys. No on mulla siinä semmoinen merkonovijuoni takana, että jos ne on, että mitä ne on, niin mä lykkään käyntikoottiin, että katso mun kanavaa tosta, niin näet. Ja näitä tosiaan voi käyttää sitten ihan missä vaan, ettei tarvitse välttämättä olla salaatti, vaikka laittaa sitten leivän päälle. Ne on vähän sellaisia makuasioita. Mäkin käytän, niin kuin mä oon monella videolla tässä puhunut, niin mä käytän näitä mitä ihmeellisimmissä ruuissa ja niin poispäin. Niin ne toimii kyllä ihan hyvin, mutta ne on niin kuin makuasioita, mutta tämä on sen verran iso tää salaatin annos, että mä tarvitsen tästä pistää sivuun tai ja syödä myöhemmin vähän ja maistetaan sitten yhden toisen jutun kanssa. Niin kuin mä äsken sanoin, niin voi käyttää ihan missä vaan, niin tehdäänpäs raijuustosta maukasta. Nimittäin se oli muistaakseni se Eden salaatin kastike kanssa tää kapteenin kastikkeissa, niin siinä mä muistaakseni sitä maistoin raijuuston kanssa, mutta mä laitan kuvaukseen linkin, jos ette ole katsonut, niin voitte tarkistaa sitten, että muistinko mä oikein. Mä en ole nyt varma kyllä sitten, että oliko se Eden, että se taisi olla se punaviinipippuri grillikastike, mutta nämä on, niin kuin mä sanoin, näissä on ihan taivas rajana, että missä kaikissa näitä käyttää. Maistetaanpas nyt. Siis näillä saa niin kuin raijuustoonkin. Onhan se aika sillä mautonta toi raijuusto tavallaan, mutta näillä saa onhan niitä sitten maustettujakin raijuustoja, niin kuin joku kesot ja tämmöiset, niin. Mutta tällä saa niin kuin halvalla ja helpolla niin kuin maistuvaa. Sitten mä oon välillä sekoitellut sillä, jos mä teen jotain nuudeleita, mä laitan niin kuin niiden omia mausteita siihen ollenkaan. Mä saatan laittaa jotain grillikastiketta ja näitä salaatin kastikkeita sillä sopivassa suhteessa sekaisin, niin tulee kyllä ihan niin kuin hyvän olosta. Enkäs mä lukenut tuolta, tässä on taataria ja rusinoitakin, niin se tekee varmaan myös semmoisen vähän erikoisemman maun täällä. Ja pippureita ei ole mitenkään liikaa, että tää on kyllä ihan semmoista joka kuluttajan tavaraa semmoisillekin, jotka ei käytä niinku mausteita ollenkaan. Tarkoitin mausteella, niinku, ettei lyö järjettömästi jotain kajannapippuria, ruokaa ja muuta. Niin
eräs herra tekee. Taidan ottaa pikkasen vielä tuohon. Noin ja vähän kastiketta. Siis tästä tulee kyllä raijuustosta niinku hyvää. Vaikka tässä lukee pippurinen, niin ei tää ole mitenkään semmonen överipippurinen. Mä annan kyllä tälle ihan 9/10, siis tää on ihan maukas salaatin-kastike ja suosittelen. Ja eiköhän tää sitten taas ollut tässä tällä kertaa ja kiitos kun katsoitte ja palataan seuraavan videon parissa sen taas muuta kuin morjens. Otahan mä lusikallisen tietenkin.